Tervetuloa mukaan 101 tarinaa yrittäjyydestä haastattelusarjaan. Ja tänään me saatiin vieraaksi Johannes Hatsolo Hattunen, joka on Training for Warriors Helsingin toimitusjohtaja, kansainvälisesti menestynyt breikkari ja on käynyt myös ympäri maailmaa valmentamassa. Tervetuloa tosi paljon mukaan. Kiitos paljon. Ihan ilo olla meistä. Mä kysyisin sulta tällaista isoa kysymystä, että miksi ryhtyy yrittäjäksi? No, riippuu varmasti tosi paljon henkilöstä. Itse, jos mennään omaan kokemukseen, niin ei mulla ollut tarkoitusta lähteä mitenkään yrittäjäksi eikä mitään muutakaan. Harrastuksen kautta breikkaria, niin se tuli niin sanotusti ammatti ja ei silleen työnantajaa siinä hommassa ole, niin sitten se tuntui ihan loogiselta lähteä sitten tekemään itse hommia ja tavallaan sitä kautta ehkä tuo yrittäjyys on tullut. Että jos on omatoiminen ja haluaa toteuttaa omia visioitaan, niin sitten ehdottomasti yrittäjän tie on yksi hyvä valinta. Joo. Mua kiinnostaa tosi paljon, että miten sä päädyit sitten breikkaamaan ammatikseksi, koska se ei kuitenkaan sellainen ammatti, mikä on sitten siellä koulun opinto-ohjaajan luettelossa hitsaaja ja putkimiehen vieressä, että mikä se sun tarina on, että miten sä päädyit siinä niin hyväksi, mitä sä sitten siinä olet? No, ei se mitään salaisuutta ole, että se on ihan sama homma kuin ihan sama, vaikka olisit hitsaaja, että jonkinnäköinen kiinnostus ja intohimo pitää tietysti olla ja tehdä sitä pohjatyötä. Ja breikkaamissa on sitten se, että ei jää kattelemaan, että uskalla toisti ponnistaa. Mä oon itse Jyväskylästä lähtöisin ja siellä on meillä hyvä treeniporukka, jonka kanssa treenattiin. Sen porukan kanssa sitten lähdettiin, ostettiin lentolippuja, kierrettiin ympäri maailmaa ja luotiin sitä nimeä tapahtumissa ja niin poispäin. Ja samalla kun käy eri paikoissa, niin taidotkin karttuu ja kotona intoa jatkaa. Ja kavereitten ja tämän matkustelemisen ja intohimon kautta, niin sitten taidot oli jossain vaiheessa riittävällä tasolla, että rupesi pärjää isoissakin kisoissa. Joo. Miten sun lähipiiri suhtautui? Toki on niin kuin ne muut breikkaajat, ketkä on niin kuin ihan messissä siinä, mutta et esimerkiksi vanhemmat tai sukulaiset tai muut kaverit, niin mitä ne ajatteli silloin, kun sä lähdit panostamaan ihan kunnolla breikkaamiseen? No, mulla ei ollut mitään ongelmia sen kanssa, että äiti vaikka tuki tosi paljon ja jeesas lentolippuja ja sillä lailla, että totta kai monet sitten ehkä sanotaan, että lukiokavereista ja muista, niin naureskeli, että mitä sä nyt meidät oikein tekee ja niin poispäin. Ja ehkä semmoiset kavereiden vanhemmat tai muut aikuiset pitäjät koulussa, niin oli sitten silleen, että no ei tässä nyt ole mitään järkeä ja niin poispäin. Mutta ei niissä aina pidä järkeä ollakaan. Ehkä joskus ne asiat, mitkä onkin just ne asiat, minkä takia sä tulet menestymään. Joo. Onko ollut aina silloin oman ties kulkija vai vaikuttiko ne muiden sanomiset ja muiden mielipiteet silloin sulla? Oman tieni kulkija. Ja kyllä totta kai vaikuttaa ja sen takia nykyään ennen jos jollakin, vaikka mun reikkioppilailla on tämmöinen unelma, niin mieluummin kannustaa, antaa tukea siihen, kun sitten, että no mutta muistan tätä ja tätä, että kuitenkin jotkut on niitä lahjakkuuksia ja jotkut on ne, jotka sit, jos sä viet sen pois niiltä jo nuorena, niin tuu ja sitten se kulttuurikin kuolee. Joo. Se on mun tärkeää muistaa, että oli se kyse bisneksestä tai breikkaamusta tai mistä muusta, niin se on kuitenkin kulttuuri, mitä me luodaan. Ja ne vanhemmat ja ne mentorit, niin niiden avulla se säilyy hengissä, niiden avulla siitä tulee jotain muuta. Että jos sitä kulttuuria pidetään yllä, ei passata tietoa eteenpäin, niin kuolee ja mitä uutta ei synny. Joo. Yksi, mistä mä haluaisin kanssa kysyä, on loukkaantumiset. Ammattiurheilijat ja muut, ketkä harrastaa sitten jotain liikuntaa, ja varsinkin ketkä ammatikseen tekee liikunnallista
toimintaa, niin jossain vaiheessa tulee niitä loukkaantumisia, ja sullakin taisi tulla tuohon käteen vähän pahempi injuri tuossa jokin aika sitten, niin miten sä käsittelet ne loukkaantumiset, koska siinäkin pystyy sitten vaikuttaa tosi paljon siihen omalla asenteella, että miten pääsee niinku takaisin sinne radalle? Joo, että loukkaantumisia on ollut tosi paljon, että varsinkin nuorempana valttanut lepää ja ei oikein kuunnellut kroppaa, että oli hirveä into tehdä kaikkea ja sitten oli niinku enemmän tai vähemmän rikki koko ajan. Ja, nyt oli sitten, ranne meni aika pahasti tuossa reilu puoli vuotta sitten, mutta nyt on jo ihan täydessä kunnossa, vaikka lääkärit vähän uhkaili, että en tiedä pystykö enää koskaan. Mutta ei noilla oikeastaan ole silleen mitään väliä. Itse mä aina ajattelin, että on niinku monesti ihmisellä niin kuin on pahempiakin tilanteita, ja silti ihmiset torskuttaa menee. Et meidän kroppa on ihmeellinen kapistus, ja kun saadaan vielä mielimessiä sillä lailla, että ei lähdetä synkistelemään, vaan mennään sillä, mitä on, niin sanotusti, niin kyllä pystyy huikeastikin jutuista toipumaan ja palaa takaisin. Joo. Nyt ollaan seuraavaksi tuosta Treeningo Warriors Helsingin toiminnasta, ja sielläkin teillä tulee selkeästi tämä monipuolisuus, että se ei ole pelkästään sitä, että niinku enemmän rautaa vaan että siinä otetaan myös se mielenvoima huomioon, niin kerro lisää, että miten tämä on saanut alkunsa ja mitä kaikkea te teette? No, Train for Warriors on alun niin tämmöinen yhdysvaltalainen huippuvalmentaja, hänen heittämä konsepti, joka pohjaa juuren urheilijoiden fysiikkavalmennukseen. Eli paljon lajiurheilijoita, jenkkifutaajia ja niin poispäin, ketä on valmennettu. Ja jos urheilijoita valmennetaan, niin niiden pääduunihan ei ole se fysiikkaharjoittelu, eikä se rautojen kilistä, vaan olla hyvä siinä omassa lajissaan. Ja siihen taas kuuluu se, että sä oot hyvässä fyysisessä kunnossa ja että sä oot mentaalisesti vahva. Eli se on se filosofinen ero, että me halutaan, että meidän oppilaat, meidän urheilijat, ketä meillä käy, niin pärjäisi paremmin niissä omissa haasteissa. Että oli siis perheen kanssa, duunissa, missä tahansa urheilussa. Eli meidän tavoite on saada porukkaa parempaan kondikseen, syömään paremmin ja ole myös mentaalisti vahvempi. Että meillä kuuluu aina motivaatio tarttua niin ja vähän läpi tämmöisiä niin kuin mielen ja rohkeuteen liittyviä juttuja ja elämäasenteeseen liittyviä juttuja. Joo. Lyhykäisyydessään se konsepti. Joo. Tuossa on mun mielestä tosi monta hyvää juttua, ja jos ajatellaan tällaista niin kuin perinteistä suomalaista kulttuuria, niin mun mielestä olette tuonut paljon hyvää siihen. Niin miten ihmiset on ottanut sen vastaan keskimäärin? No, tosi hyvin, että me sali käytännössä tämä on kohta pystyssä ja kun aloitettiin, niin oli 0 asiakasta ja nyt on tuommoinen 500. Hyvin on ottanut käyntiin, mutta kyllähän siellä niin kuin moni on ennen 100 tuntia, kun ne on katsonut sitä meininkiä ja meillä käytetään ääntä paljon, kun se vaatii rohkeutta, tehdään vähän hassuinkin juttuja, kun sekin vaatii rohkeutta, niin on tullut kommentteja, että no ei musta että kyllä ainakaan tee tälleen. Mut tosi useasti ne on sitten niitä, ketkä on kaikkein eniten messissä loppupeleissä. Joo. Eli ne, kun on isommat ennakkoluvut, tulee suuremmiksi niin kuin, no faneiksi tai eniten innostuu sitten. Monesti me ajatellaan, että vitsi, mä oon tämmönen ja vitsi, mä oon jyvä, en musta ole tohon ja mä en ole aamuihminen ja sitä ja tätä. Mut me ollaan kaikki ihmisiä ja ihan sama mistä päin me ollaan, niin aina mitä sä pystyt selvittämään, kuka sä oot, niin kokeilemalla erilaisia juttuja. Ja jos se nyt on huutaa täysin, niin se saattaa vapauttaa joku ihan täydellisesti. Mm. Se elämä puuttuu suoraan. Ja sitä ei voi etukäteen päättää, jos ei ole kokeillut. Joo. Mitä sä oot huomannut, että millaisia sellaisia pelkoja tai jotain muita esteitä ihmisille yleensä on, mitkä on sitten tavallaan tämän hetken ja sitten sen tavoitteen tai sellaisen unelmaelämän välissä? No ehkä suurin on se oma minäkuva, mitä mä tuossa äsken vähän kävinkin läpi, niin että ajatellaan, että mä oon tämmönen ja tämmönen. Että mä oon vaikka ujo,
ja mä oon heikko. Mutta se ei välttämättä pidä paikkaa. Voi olla, että sä et ole vaan koskaan esimerkiksi tehnyt sellaisia harjoitteita, että susta tulisi fyysisesti vahva. Tai että sä et ole koskaan altistanut itseä sellaiselle tilanteelle, että sä joudut oikeasti avautumaan ihmiselle. Ja sitten kun se teki oppii ja sä ehkä huomaat, että vitsi, että mä nautinkin tästä. Mä usein käytän vertausta susin syömiseen. Että eka 5 kertaa, kun syöt susi, niin ei vaan maistu. Mutta sen jälkeen se on pelkkää buffettiin. Eli mennään näihin uusien asioiden kokemuksiin. Oma minäkuva, mitä me ajatellaan itsestä, niin voi olla tosi harhaanjohtava monesti. Se on ihan selkeästi. Miten sun valmentajuusmatka on lähtenyt liikkeelle, jos ajatellaan tätä hetkeä ja sitä hetkeä, kun sä päätit, että sä alat auttaa ihmisiä, sä alat valmentaa, niin millaisia oivalluksia sulla on tullut tässä matkan varrella? No valmentaminen lähti mulla reikin opettamisesta. Ja kun sä oot tavallaan tajus sen, että itse asiassa tässä he pystyy antaa niitä samoja fiiliksiä, mitä itse jäi ekkoilta reikin opettajilta, niin se oli aika valaiseva fiilis ja siitä tuli niin kuin pystyy vaikuttaa nuoriin ja niin poispäin. Ja sitten kun tuli nämä muut valmennuskuviot mukaan, tavallaan se ei se työ sinänsä muutu. Ne välineet vaan muuttuu ja se keino muuttuu, että olisi sitten treenaamista, breikkaamista, puhumista, niin se väline on vaan ihan täysin eri, mutta työ on silti sama. Japanilainen sana niin tarkoittaa to serve, eli auttaa toisia. Eli aina sen, kun sen mä yritän pitää mielessä aina, että joku tilanne on, että ei ole siellä itteensä varten tai muita ihmisiä varten. Ja se on ehkä se avain tuohon, se oivallus, niin se muutti ton valmennuksia, milloin siitä tulee myös semmoinen, että mitä tekee. Se ei ole duunia, vaan sä teet sitä mielellä. Joo. Sullakin on varmaan sellaisia hetkiä, että tulee joku tosi hyvä palaute. Että niin kuin sillä hetkellä, kun joku ihminen kirjoittaa tai sanoo jotain, niin tulee sellainen fiilis, että tämän takia mä tätä teen. Joo, ehdottomasti. Että niitä tulee ja se kulma vielä, että ottaa ne palautteet vastaan ja yhdessä vaiheessa sitten melkein kääntyi vähän semmoiseksi, että tavallaan yritti pitää sen valmennetta, että saisi niitä palautteita mahdollisimman paljon. Mutta sitten tämä rupeaa vähän syömään itseensä. Eli tekee vaan sitä duunia sen toisen ihmisen, että tulee se palaute, eikä toisinpäin. Joo. Oletko muuten yleisesti huomannut suomalaisessa kulttuurissa sellaista, että suomalaiset on välillä ehkä jopa vaikeaa ottaa palautteita vastaan. Varsinkin niitä hyviä palautteita. Joo. Olen huomannut, että tosi useasti, jos käy sanoa jollekin, että hei, niin kuin, että ihan huikeasti vedetty, niin eka vastaus on, no, olisi ehkä voinut vetää paremmin, ja on ollut flunssaa, ja mitä tahansa. Sen näkee ihan huippu-urheilijoistakin. Ja sama oli mulla itsellä, että kun voitti ekan tosi ison kisan Sveitsissä, voitettiin tämmöinen amerikkalainen rocksteady crew, niin ihan huikea juttu, oltiin melkein ekoja eurooppalaiset, kun voittaa jenkkejä nyt 2000-luvun puolella, niin sitten ei osannut tuulettaa, ei osannut näyttää, että jee, oli vaan tälleen näin. Ei mitään ilmettä, ei mitään niinku, ja vähän niinku sätti sitä vielä miettiä, että olisi voinut tehdä sen suorituksen paremmin, ja se niinku, okei, totta kai on hyvä olla analyyttinen, mutta kyllä pitää osaa nauttiikin, jos on onnistunut. Et se on tavallisesti juurtunut se, että ei oikein saa iloita onnistumisesta. Joo. Sitä yritetään muuttaa kyllä kovasti tuolla meidän. Joo, varmasti just saatte ison vaikutuksen teidän asiakkaihin sillä, että opetatte, että kyllä pystyy nauttimaan jostain niin kuin ihan pienestäkin onnistumisesta ja sitä kautta lähtee sitten se niin kuin tuulettamisen kulttuuri. Just. Kyllä. Joo. Et joo, meillä niin kuin konkreettinen esimerkki on se, että jos me tehdään joku pikkuinenkin juttu, mikä on joku, vaikka joku uusi juttu, niin sitten siihen kuuluu siihen harjoitukseen, että sä nostat käyttäneet tuulettamista. Et se on niin kuin, okei, se on vähän semmoista niin kuin
esiintymistä samalla, mutta joskus sun pitää harjoitella noita juttuja, että siitä tulee luonnollista. Sama jos katsoo elastista, se menee siellä tälleen näin ja jammailee ja kädeiluu tälleen näin. Ja sitten jos vertaa, jos mä sanoisin nyt vaikka sulle, että rupeepa räppää ja heiluttele käden, että olisi kovin luonnollista. Mutta elastisella on tosi kokemusta siitä ja se on takia se on luonnollista. Hmm. Tuulettaminen on ihan sama homma. Et niinku, onko se outoa, mutta sit sä rupeat nauttimaan sitä. Hmm. Mä muistan joskus aikanaan niin meidän urheilujoukkueessa yksi pelikaveri, niin se tuuletti treeneissä, kun se teki maalin. Ja se oli niin kuin, ihan sellainen niin kuin aito ilo, että jes mä teen maalin. Ja sitten me oltiin silloin menty just siihen joukkueeseen ja me huomattiin, että siellä sitten ne muut pelikaverit vähän oli sillä asenteella, että no kuka sä luulet olevas sille mun kaverille. Ja se oli meidän mielestä tosi huvittavaa, koska se ei niin kuin halunnut tavallaan mitään viedä keneltäkään pois, se vaan nautti siitä onnistumasta tuuletti. Niin siinä jotenkin tuli tosi hyvin esille se, että mikä on ehkä usein suomalaisessa kulttuurissa se haaste, että pystyy nauttimaan myös niistä niin. muiden onnistumisista. Kyllä, ja se vielä, meillä on kuitenkin 24 tuntia tässä päivässä aikaa. Kyllä tässä sattuu aina joka päivä semmoisia vähän niin kuin ikäviäkin juttuja. Niin sitten, että jos olisi pikku onnistuminen, niin miksei sitten anna itselle siitä sitä positiivista fiilistä, niin se on taas tärkeää, että koska muuten se on pelkkää niin kuin loskaa. Joo. Säkin olet aika paljon kierrellyt maailmalla, niin onko sinulla tullut jotain muita huomioita, että mitkä on tyypillisiä suomalaiselle kulttuurille verrattuna sitten muuhun maailmaan, että mikä erottaa meidät muista, sekä tavallaan hyvässä että pahassa? No ehkä niin kuin, siis loppupeleissä ei ole niin hirveästi eroja välttämättä. Se on aina, me ajatellaan aina, että me nyt suomalaiset me ollaan niin kuin tosi tämmöisiä, ja sitten vaikka amerikkalaiset on niin kuin ihan toisenlaisia. Että jotain tiettyjä eroja on esimerkiksi suomalaiset, jos niille sanoo, että nyt treenimielessä, niin nyt tämä asia tehdään, niin suomalaiset tekee ihan vimpan päälle. Amerikkalaiset on ehkä vähän, että sitten tehdään, mutta ehkä vähän niin skarpisti tavallaan. Mutta niin kuin alueen paikallisiin niin kuin tämmöisiin kulttuurieloihin, tai minkä jos, että minkälainen ilmapiiri sinne salille on luotu ja mitkä ne säännöt siellä on, niin sitten sen perusteella toimitaan. Että Suomessa on semmoisia saleja, missä meininki on villi, Jenkeissä on semmoisia saleja, missä meininki on villi, semmoista meininkiä, että kukaan ei puhu mitään. Suomessa on semmoista meininkiä, että kukaan ei puhu mitään. Sillä lailla niin kuin, taas ehkä mennään tuohon noin, että asettaako itselle semmoisia leipeleitä, että mä oon suomalainen ja mä oon tämmöinen. Toi on tommoinen, koska sen takia. Et ehkä niin kuin, et en haluaisi mennä sinne, haluaisin vaan purkaa sitä ennen. Mitä sieltä löytyy? Joo. Kauan sulla itsellä oli unelma tai suunnitelma oman salin perustaminen ennen kuin sä sitten teit sen valinnan, että ja päätitte porukalla, että nyt me tehdään tää. No ei ollut kyllä. Se oli ollut sellainen ideatasolla salin perustaminen, mutta ei mitään konkreettisia liittyy. Keitä ollut tehty sen eteen. Sitten tuli vähän vahingossakin. Tarpeeksi joo vastauksia ja tarpeeksi, kun asetti itsensä outoihin paikkoihin, niin sen asiat yhdistyi ja sitten meillä on sali pystyssä. Että uskalsi tavallaan hypätä tyhjyyteen, seuraa sydämen ääntä järjenvastaisesti, niin se oli niin kuin ehkä se avain siihen. Sitten niitä asioita vaan tapahtuu. Osa hyviä, osa huonoja. Seuraavaksi mä kysyisin, että mitä sulle merkitsee sana joo? Joo. Joo merkkaa mulle semmoista, että meillä on yleensä näitä erilaisia ääniä täällä meidän kehon sisällä, jotka huutelee siellä eri asioita. Ja yksi on täällä näin, sitten toinen on tuolla, tämä on vasen puoli. Ja sitten, että mitä ääntä me kuunnellaan ja mihin me uskalletaan vastaan joo. Et tosi useasti
No esimerkiksi eilen mä olin pitämässä tämmöiselle isolle suomalaiselle yritykselle tykypäivää ja sitten mä levittelin siihen päivän lopuksi tanssimaton siihen ja sitten kaikkien piti lähteä treenaamaan. Niin kuin menee tekemään tanssisoolo. Ja mä tietysti ennen kysyin, että kuka on käynyt laivalla. Kaikki oli käynyt laivalla, eli tanssiminen on ihan niin kuin selkeä juttu, että iskossa on vedetty. Ja sitten se olikin aika iso paikka mennä siihen keskelle. Ja mutta sitten kuitenkin kaikki meni, koska se kuului ohjelmaan. Ja tämän jälkeen mä kysyin, että no kuinka monelle sanoi sitten pää siellä, että ei, älä mene, toi on ihan kauhea idea. Niin 99% nosti käden ylös. Ja sitten koska mä vähän pakotin, ne sanoin, että se joo, ja ne meni. Ja kaikilla oli hauskaa, jengi oli ihan liekeissä, ihan irti. Ja se oli hieno kokemus. Mutta todennäköisesti kukaan ei olisi tehnyt ehkä sitä. Ja sitä nyt jarrutti toi pään sisäinen ei ja pelko ehkä siitä, että nolaanko mä itteni tai mitä vaan muuta. Ja hashtag joo on sitten se, että jos tulee joku fiilis, joku intuitio ja nimenomaan täällä, joku semmoinen juttu, mitä haluaisi tehdä ihan oikeasti, niin ei anta sen pelon estää sitä ja sen niin kuin järjen äänen tavallaan estää sitä. Että kyllä meillä on niin kuin ihan tarpeeksi juttuja, mitä me joudutaan pakosta tekemään muutenkin, niin kuin tiskaus ja pyykinpesu ja niin poispäin. Niin sitten jos tulee se fiilis, että haluaisi tehdä oikeasti joku juttu, että haluaisi tehdä sen, niin kuuntelisi sitä sydämen ääntä. Ja se on hashtag joo. Sitä tarkoittaa joo. Että uskaltaisi kuunnella sitä. Antaisi itselle mahdollisuuden. Toi on tosi tärkeä juttu. Mitä vinkkejä sä antaisit just siihen heittäytymiseen, kun tulee niitä sisäisiä ei-ääniä, niin miten sitä omaa heittäytymiskykyä voisi parantaa? No ehkä niin kuin yksi on semmoinen, että jos se nyt sanotaan, että jos on vaikka joku isokin päätös, vaikka vaihtaa asuntoa tai vaihtaa duunipaikkaa tai jotain muuta, niin mikä on se juttu, että jos se menee pieteen, niin, mitä tapahtuu? Jos on nykyisessä duunissa, niin mitä tahansa voi tapahtua kanssa. Ei ne mahdollisuudet, että pieleen menemisessä muutu. Ja aina voi yleensä mennä myöskin takaisin sitten jonnekin päin. Ja aina löytää jotakin. Että ehkä mieluummin, niin kuin, että jos lähtisi tavoittelemaan niitä unelmia, tekisi oikeasti sitä, mistä tykkää. Ja olisi semmoisessa elämäntilanteessa ja tavoittelisi niitä elämäntilanteita, mitkä tekee sulle hyvän olon. Niin. Ja jos sä epäonnistut siinä, niin sitten se on ihan fine. Mutta valmiiksi pahalta, niin mikä se ero on? Tosi useasti me estetään itteemme ja ei anneta itselle mahdollisuutta. Pysy antaa itselle mahdollisuuden, että mulle tarjottiin kirjadiiliä nyt. Mä veikkaan, että mun äidinkielen opettaja ei ehkä olisi ihan uskonut sitä, mutta sitten lähdin siihen, että hashtag joo. Mulla on Anne. Nyt mä oon asettanut itteni semmoiseen tilanteeseen, että niin mä en onnistu, mutta jotenkin sydämessä mä haluan tehdä sen. Ja vaikka se pelottava iso asia, niin mä tuun tekemään sen ja rokkaamaan. Kuulostaa tosi hyvältä. Mitkä on ne kaikista tärkeimmät jutut, mitä sä haluat välittää lukijoille sen kirjan välityksellä? Rohkeus. Me monesti varataan kaikki tuommoiset hienot sanat, niin kuin sisu ja rohkeus ja usko ja kaikki muu joillekin muille. Teemu Selänteelle tai joillekin meidän sankareille tai kelle tahansa, mutta jokaisella meillä on mahdollisuus olla se sama sankari niin kuin omassa mittakaavassaan. Että itse mä tajusin sen, mulla tuli tämmöinen breikkioppilas, joka oli 5V ja eka tunnilla pissasi housuun. Ja sitten tuli itku ja niin piti hakea äiti ja niin poispäin. Mutta sitten suostuttelin tulemaan vielä toisen kerran ja tuli toisen kerran ja silloin ei enää tullut pissat housuun, mutta itketti. Mutta oli kumminkin hauskaa, tuli kolmannen kerran ja sitten oltiin vuosi treenattu ja pidin tämän muksun.
se, missä luki, että Johannes, olet sankarini. Ja se oli, se silloin tajus sen, että sä voit olla jollekin sankari, sä voit auttaa jotakin, jonkun elämä voi muuttua. Okei, tää oli lapsi, mutta meillä käy salilla aikuisia ihmisiä. Jokainen niistä kokee näitä samoja pelkoja, kun menee uuteen tilanteeseen. Ei silloin väliä, ootko sä 5B vai ootko sä 30B vai... Joka kerta, jos sä menet uuteen tilanteeseen uusien ihmisen kanssa, sä oot epävarma. Ja sä käyt läpi noin samat housut, samat asiat. Toivottavasti et pissaa housuun, mutta jos niinkin tapahtuu, niin se on ihan ok. Tärkeintä on, että se, ja sä voit olla se sankari. Siihen vaatii vähän sisua, siihen vaatii vähän rohkeutta, ja jokalla on se. Ei se ole varattu vaan sankareille, niin kuin kansallissankareille. Joo. Onko sinulla omassa elämässä ollut jotain sellaisia hetkiä, mitä sä muistat nyttenkin, että sulla on selkeästi muuttunut sellainen oma elämän katsomus tai oma elämän asenne? Että on tapahtunut jotain vuosiakin sitten, minkä sä muistat tosi selkeästi, muistat sen tunteen ja pystyt nyt sanoa, että tolla hetkellä mun elämä muuttui jollain tavalla. On muutamiakin, että ehkä isoin muutos oli tuossa lukioaikana, että mä olin aika ujo, en halunnut pitää mitään, en tyylisä niin kuin pystynyt puhumaan koulun julkisissa tuollaisissa esiintymissä, jos se oli todellakaan mitään siellä laulanut, että avoin vaan suuta ja niin poispäin, että olin ihan sikavuotelmiin enkä mitään muutakaan ja niin poispäin. Ja sitten aloitin tämän breikkiharrastuksen, kun se näytti niin siistiltä. Ja oli ensimmäinen tämmöinen oikea breikki. Ja jännitti ihan mennä siihen. Ja sitten kaveri ehti mennä eka. Ja sitten mä olin, nyt mä menen. Ja sitten joku toinen tyyppi meni eka. Ja sitten se koko tilanne loppukin. Ja mä en kerennyt siihen rinkiin, kun mä mietin ja epäröin. Ja sitten mä päätin. Ja kerran, kun tulee tämmöinen breikkirinki, niin sitten mä menen kyllä ainakin. Ja... No en mä nyt ihan heti sitten menen sinne kattelin ja sitten kun mä menin sinne ekaan, niin mä huomasin, että oli ihan sika jännittävää, mutta sitä mä tykkään tästä, että tää on niin kuin mun juttu, että mä haluan tehdä tätä lisää. Ja se oli ehkä se, mikä vapautti sen, että nykyään esiintyminen on työ ja puhuminen on työ ja niin poispäin, että löytikin sen uuden puolen, niin se nyt on ehkä sellainen isoin hetki elämässä niin kuin tuossa yläasteen puolella. Joo. Millaisia suunnitelmia sulla on nytten tälle vuodelle? Toi on ainakin iso juttu, toi kirjaprojekti, mutta onko jotain muita uusia juttuja? Mitä kaikkea tämä vuosi tulee pitää sisällään? No kirja on nyt tietysti iso projekti, että se on niinku semmoinen todellinen haaste. Mutta sitten toinen juttu, että tässä nyt koko ajan järjestellään asioita silleen, että pääsis muuttamaan tuonne Jenkkeihin, että siellä on muutamia mahdollisuuksia, niin ne lähtee katsoa, miten Jyväskylän poika liitää. Joo. että sinne hyppäämään, että tavallaan se on ollut pitkä ja olen kyllä valmis laittaa siihen kaiken peliin. Niin kuin siihen hommaan kyllä paukkuja. Mitkä kaupungit sua vetää eniten puolees Jenkeissä? No, New York ehdottomasti. Et vaihtoehtoja, että on Losia ja Miamia ja niin edespäin. Et sillä lailla aika vapaa, että hyvä nimi valmentamisessa ja hyvä nimi breikissä, niin sillä lailla ei ole ehkä niin paikkasidonnaista. Ja kirjojakin kuulemma pystyy kirjoittamaan ihan missä vaan. Joo. Jos katsotaan vähän tuonne tulevaisuuteen ja sä asut siellä New Yorkissa, niin mitä kaikkea sä teet siellä? Mistä sun viikko koostuu? Hyvä. Tulee samalla sitten tämmöinen niin kuin suunnitelma tehty. Viikko koostuu, itse asiassa mä teen tämmöisen listan tässä vuoden alkuun. Mä oikeasti haluaisin. Ja sitten miten ne korjataan, miten ne pitää lähteä toisiaan
niin viikko koostuu siitä, että mulla on aika lopettamiselle, tanssimiselle, erilaisen treenien kehittämiselle ja sitten tota, mun unelma on kiertää, pitää seminaareja, puheita ja kirjoittaa kirjoittaa se. Mä aina sanon, tai mä keksin sen tuossa nyt viime vuoden lopulla, että mun tehtävä tässä maailmassa on saada ihmiset tanssiin. Ja tanssiminen ei tarkoita sitä, että konkreettisesti reikata tuossa päällä tai vetää humppaa tai mitään muuta, vaan se, että saisi tänne sun sisälle sen saman sykkeen, mikä tulee siitä, kun sä lähdet joraamaan ja sä vedät ihan täysillä. Niin se löytyisi sieltä ja saisi herätetty sitä ihmisille omassa elämässä. Et se on. Joo. Seuraavaksi kysyisin tuosta verkostoitumisen merkityksestä. Et säkin olet varmasti tavannut paljon ihmisiä silloin, kun sä oot kiertänyt breikkaamassa ja varmasti nykyään tapaa tosi paljon ihmisiä. Niin miten sä näet, että kuinka tärkeä se on, että tuntee ihmisiä, samahenkisiä ihmisiä ja on yhteydessä heidän kanssaan? On tosi, tosi tärkeää, että se tapahtuu just sillä lailla, että poistuu sieltä kotisohvalta, että menee tilanteisiin, hankkiutuu niihin epämukaviin tilanteisiin ja uskaltaa sitten niissä tilanteissa, että on semmoinen persona, joka jää mieleen, että no, mulle on annettu lisänimi White Gorilla ja se on nyt aika kuvaava, Breikkiä kun teki, niin me kutsuttiin aina takaisin tapahtumiin sen takia, että me oltiin siellä, tehtiin ja pidettiin mökää ja tanssittiin ja heidettiin yläfemmoja ja niin poispäin. Ei sen takia, että me voitettiin välttämättä. Ja saman mä oon huomannut näissä tämmöisissä missä tahansa seminaareissa ja muussa, niin yleensä sillä omalla energialla sä pystyt jäämään ihmisten mieliin paremmin. Että jos sä menet sinne sivusta seuraamaan ja paikkaa käyntikortteja, niin mä en ole huomannut, että siitä on niin hirveätä hyötyä. Sä voit tuntea ihan sikana ihmisiä, kukaan ei tunne sua, niin sitten verkostoiminen ei tavallaan mennyt maaliin. Eli tavallaan, että jos sä meet sinne, sä vaan tehdä jotain repäsevää ja jotain siistiä, niin sitten ihmiset kyllä muistaa sut. Ja sitten se on helpompi verkostoitua. Että tavallaan on aktiivinen. Se on ehkä se juttu, että on aktiivinen. Menee sinne, tekee sinne juttuja, heittää vähän omaa persoonaa kehiin, jää ihmisten mieleen, niin sitten se verkostoituminen tapahtuu. Joo. Sitten mä kysyisin tuosta niin kuin ryhmähengestä, että on se sitten breakdance-ryhmä, on se joku työporukka, kaveriporukka. Niin säkin sanoit, että teillä on niin kuin ollut sellainen meininki, että olette pitänyt ääntä ja jäänyt ihmisten mieleen. Niin millainen sun mielestä on se kaikista paras niin kuin sellainen tiimihenki? No, mun mielestä se pitää, mitä tahansa, niin se pitää olla hauskaa päivä. Miettiä, että no, nyt on vetänyt joku porukalle juttuja, ja yleensä me aloitetaan treeneillä, ja mun kolme juttua, mitä mä haluan saavuttaa, ja kysynkin sen aina alkuun, että tehdään parhaansa, se on niin kuin tärkeä, kuunnella ohjeet, ja autetaan kaveria. Ja siinä kolmannen kohdalla, siinä autetaan kaveria, niin yleisin reaktio on tämä, ei ole kuin mun juttu. Ja se on musta niinku ihan mystistä. Me ollaan, jos sanotaan, että me käydään duunissa 5 päivää viikossa 8 tuntia päivässä, ja ilmapiiri on tommonen, niin eihän siellä kukaan viihdy. Eihän se, niinku, se tee ketään niinku kellekään hyvä fiilistä, ja todennäköisesti tuloskin siinä yhteisössä jää huonoksi. Sama se on breikkihommissa, jos ryhmässä on huono fiilis ja tavallaan ei pystytä iloitsemaan toisten onnistumisesta ja jeesaa toisiin silloin, kun toisella on vähän vaikeinta loukkaantuminen, perhejuttu, mitä tahansa muu. Ettei se mene eteenpäin, ei se ole, ei vaan tulle. Eli tämä on ihan yksinkertaisista asioista. Yläfemma on hyvä. Hymyile. Kysy, miten opettelee ihmisten nimet. Kannusta. Että tosi useasti, jos näkee valmentaja, joka juoksee siinä, kun se hiihtää ja menee ylämäkeen tälleen, niin se valmentaja juoksee siinä vieressä ihan täysin. Mm.
ei se juokse siinä vieressä sen takia, että se saa siitä niin hyvää liksaa, että siitä tekee mieli juosta ylämäkiä. Vaan ne on yhdessä voittamassa sitä kisaa, ne on yhdessä tekemässä sitä tulosta. Se kun se juoksee siinä edellä, niin okei, se ei hiihdä ja tuu sinne maaliin. Mutta varmasti sen ajan, kun se on siellä, niin se hiihtäjä saa energiaa sitten, kun se menee yksin sinne metikko-osuudelle ja siellä ei ole ketään muuta, niin painaa sen matkan. Hmm. Ja se on niin kuin tärkeä, että välitys palasii sinne ja jaksaa painaa sitten sen vaikean osan. Että jos saa itsestään löydetty semmoisen, että pystyy antamaan jotakin, niin saa kyllä varmasti takaisin. Pave Maijanenkin sen. Joo. Mä oon kans sitä mieltä, että niin kuin yritysmaailmassa voitaisiin oppia monta juttua urheilun puolelta. Ja jotenkin urheilussa tulee tosi hyvin se, just se ryhmähenki ja sellainen, että tehdään yhdessä ja autetaan kaveria. Ja muutenkin johtajilla voisi olla aika paljon opittavaa taas valmentajilta. Niin tuleeko sinulla vielä noitten lisäksi jotain muita juttuja? Että mitä kaikkea sä haluaisit kertoa tuonne yritysmaailman puolelle? Että mitä sä oot oppinut tässä vuosien varrella? Ehkä se, että jos sä oot johtaja tai valmentaja tai mikä tahansa tämmöinen, niin se, että jos ihmiset sun alapuolella ei ole motivoituneita, tai jos sanotaan, että urheilijat ei halua tulla treeneihin, tai jos sun alaiset ei halua tehdä duunia, tai siellä on huono työmotivaatio, niin sun oma show ei ole kunnossa. Eli silloin pitää mennä itteensä ja löytää ja antaa niille ihmisille se motivaatio, joku tämmöinen ideologia, isompi juttu, minkä puolesta ne haluaa taistella. Eli tavallaan niin kuin ehkä sitä mun mielestä johtaminen on, että löydetään niin kuin semmoinen yhteinen visio, minkä puolesta tehdään töitä. Ja silloin ihmiset haluaa myöskin sitoutua siihen, että ne on osa jotain porukkaa. Sama vaikka Wikipedia, miten se on rakentanut yksi isommista nettisaiteista, niin sehän on siis lähtenyt sillä tavalla, että kaveri, joka on perustanut sen, niin se on niin kuin luonnonformin ja idean, johon se on ottanut yhteen, jotka sitten on halunnut toteuttaa sitä visiota. Mm. Ja se on ollut niin huikea, että on pystynyt sitoutua siihen. Että mikä tahansa se onkaan eri yrityksessä, niin kyllä se on sieltä, mutta sitä pitää ehkä vähän kaivella tehdä töitä. Olen sanonut rehellisesti, että ei kovin moni, senhän näkee, että ei kovin moni niin kuin itsestään siitä treenaamisestakaan tykkää. Että aika monella ihmisellä on salikortti, joka on siellä hyllyssä ja sitten siellä ei käydä siellä salilla, mutta se nyt on hankittu ja käydään ehkä tammikuussa. Sitten se on hyllyllä. Mutta se, että sä saat peenistä siitä tilaisuudesta niin mielenkiintoisen, niin tulee niin hyvä fiilis, että sä jäät kaipaa sitä ja koukkuu siihen. Niin olit sä sitten valmentaja, johtaja tai mikä tahansa muu, niin se on että onko se helppoa? Ei. Mutta onko se tehtävissä? Niin on. Ja moni on sen todistanut, että se tekee. Mutta jos se oma show ei ole kunnossa, jos se oma elämä, mitä sä tuot siihen, ei ole siellä, niin ei voi tehdä muilta sullekaan. Joo. Miten sä pidät huolta siitä sun omasta jaksamisesta, kehittymisestä, oppimisesta, että sä jatkuvasti meet eteenpäin? No, ehkä niin kuin tärkein väline on tämmöisen niin kuin oman kehon kuuntelu, että mitä se tarvii, että ja tämmöinen niin kuin oman itsensä tutkiskelu, että naaminen, hyvin syöminen, nämä on niin kuin se pohja, että monesti me ajatellaan, että mikä on niin kuin mun työkuva, vaikka okei, jos mä oon nyt vaikka valmentaja, niin mun tehtävä on mennä sinne ja pitää 60 minuuttia ja bla bla bla. Mutta se ei ole mun tehtävä, se ei ole mun työkuva. Mun duuni on pitää itsestäni huolta, jotta mä pystyn tekemään sen mun duunin kunnolla. Ja se on niin, monesti
kun on käynyt hiilille pitää, niin varsinkin, että kuinka moni uudetamorkku koskaan ennen. Kaikki on silleen, minä aion myydä. Okay. Kuinka moni ajattelee, että oma hyvinvointi vaikuttaa siihen, että se tulos niin tulee paraneen. Ja duuni, joo, se vaikuttaa. Okei, okay. Syömään paremmin ja lepää enemmän, jotta me pirittelemme siellä duunissa. Kukaan ei viitti. Kukaan ei suostu tekemään. Ja se on sun duuni. Se on se sun duuni. Se on niin yksinkertaista. Monesti me ajatellaan, että no mä oon tämmönen ja mä oon tämmönen. Puhua, mitä se lepittaa siihen, minkälainen sä oot. Ja se on niin. Ja ei kellaan fiilissä sen jälkeen, kun sä oot sunnuntaina laitannut itsesi täyteen karkkia ja suklaata, että nyt maanantaina ei lähde. Se on vaan fakta. Se on just näin. Hei, lopuksi mä vielä pyytäisin lähettää sun terveiset ja vinkit sekä yrittäjille että myös sellaisille ihmisille, ketkä tällä hetkellä pohtii, että voisikohan se yrittäjyys olla se oma juttu? Jos sä edes mietit, niin mene. Jos susta tuntuu yhtään semmoista kipinää, niin mene. En mä niin kuin mitään muutakaan voisi sanoa, että rohkeasti vaan. Jim Carrey sanoi hyvin, koomikko. Koomikko justiinsa sanoi hyvin, että ihan hyvin voi epäonnistua siinä, mitä tekee nyt, kuin siinä, että mitä sä oikeasti haluat tehdä. Sitten että antaa vaan palaa ja annat siihen kaikkeen. Uskot ittees. Jos et usko, niin pyydä kavereilta jeesiä. Ja anna mennä vaan. Ja tärkeintä on kuitenkin se, että kun usko ittees, niin ei ne muutkaan usko. Eli itsestä se pitää lähteä ja antaa mennä vaan. Se on ihan loistava vinkki. On niin ihan täsmälleen samaa mieltä. Hei, kiitoksia tosi paljon tästä haastattelusta ja menestyksekästä vuotta ja onnistunutta kirjaprojektia sulle. Sano ja kiitos ihan sikapaseja. Ja tsemppii kaikille ja äijälle kanssa. Tämä on huikea projekti.